Tervetuloa maailmanhistorian ensimmäistä kertaa Taidepisteeseen. Taidepiste on uusi taideyliopiston aloittama maksuton tämmöinen tapahtumasarja, joka on myös tämmöinen ehkä matalan kynnyksen. Tänne on ihanasti löytänyt yleisöä täällä ja sitten myöskin toivottavasti tuolla mediaseinällä ja sitten myös taideyliopiston YouTube-kanavalla. Ääneen pääsee aina kuukausittain erilaisia eri alan asiantuntijoita ja mukana on aina taidetta. Ja näitä alan ihmisiä tulee niin sitten taideyliopiston sisältä kuin myös ulkopuoleltakin. Kuukausittain tosiaan täällä Musiikkitalon päälämpiössä nämä tapahtumat jatkuvat ja sitten ensi vuonna levittäydytään tuonne maailmaan, eli mennään myös muualle kuin tänne Musiikkitaloon. Tänään käsittelyssä on radikaalilaulu ja esiintymässä meillä äsken kuultu kombo, eli Paleface ja Laulava Unioni. Tässä Paleface ja sitten Tipi Tuovinen ja Ossi Peura. Annetaan pienet aplodit myös tässä heille. Keskustelemassa radikaalista laulusta, kumouksellisesta unelmasta ja maailman teollisuustyöläisten historiasta on tutkija Saija-Leena Rantanen ja muusikko Karri Miettinen, eli Paleface. Tervetuloa. Kiitos. Kiitos. Miksi olemme keskustelemassa tästä IVVstä? Mikä on tämä tuplajuulaisuus? Ole hyvä. Kiitos. No, tuplajuulaisuushan on vuonna 1905 perustettu anarkosyndikalistinen järjestö tai ammattiyhdistysliike, joka oli hyvin radikaali, kuten tämä anarkosyndikalismi tietenkin myöskin itsessään jo kertoo. Eli IVVn, eli siis maailman teollisuustyöläiset, Industrial Workers of the World, eli IVV, eli tuplajuulaiset, niin kuin Amerikan suomalaiset järjestöä kutsui, niin heidän oli siis, iskulauseet oli sabotaasi, suurlakko ja suora toiminta. Eli oli hyvin radikaalista järjestöstä kyse, ja Amerikan suomalaiset oli tässä kyseisessä liikkeessä hyvin aktiivisia sekä musiikillisesti että muuten. IVVn päämäärä oli, eli ei enempää eikä vähempää kuin palkkajärjestelmän lakkauttaminen maailmassa ja sen, että kaikki työläiset liittyisivät yhteen suureen unioon, One Big Union, josta tämä laulu ja monet näistä IVV-lauluista kertoivat. Ja tosiaan musiikki oli siinä tärkeässä osassa ja vähän pilkallisestikin kutsuttiin laulavaksi unioniksi. Miksi näin? Miksi laulava unioni? No siis monet näistä lauluistahan oli itse asiassa pelastusarmeijan virsiä tai muita sellaisia niin kuin populaareja lauluja, joita työläiset 1900-luvun alkuvuosina tunsi. Jos sä olit nuori työläinen Chicagossa 1900-luvun alussa, olit todennäköisesti tekemissä pelastusarmeijan kanssa. Olosuhteet oli rajut, missä elettiin, taisteltiin omasta olemassaolosta ja kuten tiedetään, Salvation Army tarjosi sitten soap and salvation, eli saippua, soppaa ja sielunhoitoa. Ja silloin nämä monet näistä pelastusarmeijan lauluista oli tuttuja ja hengellisestä musiikista ylipäätään oli tuttuja. Silloin oli luontevaa IVV-läisille napata niitä melodioita sieltä, koska suuret kansanjoukot tunsi näitä. Mä oon kuullut myös tällaisen tarinan, että pelastusarmeijan torvisoittokuntia lähetettiin sen takia näitä mielenosoituksia hajottamaan, että ne rauhoittuisi, mutta sitten ne keksikin, että ne tekee laulun sanoja näiden marssien päälle, niin ne saa ilmaisen säästyksen. Aika hauskaa. Sellainen, mikä kosketti itseäni, Saija-Leena Rantanen, sun yhdessä tekstissä sä olet kirjoittanut sen, että liikkeen toiminnan keskeinen perusta oli erilaisuuden suosiminen. Tämä jotenkin tuntuu radikaalilta ajatukselta silloin 1905 ja toki edelleenkin ikävä kyllä. Tämä on hieno kaunis ajatus. Joo, eli IVV oli siinäkin mielessä vallankumouksellinen, että IVV muun muassa kannatti tasa-arvoa, naisten ja miesten välistä tasa-arvoa alusta lähtien. Ja IVVn jäseniksi sai liittyä kuka tahansa etnisestä ryhmästä riippumatta. Eli siinä mielessä on ollut kyllä niin kuin aikakauteen nähden hyvinkin radikaali ajatus. No, mikä tarkoittaa siis sitä, että afroamerikkalaisia otettiin IVV-jäseniksi, ei ollut lainkaan sanottua 1900-luvun alussa, meksikolaisia, latinotaustaisia ihmisiä, mistä tahansa etnisestä ryhmästä, ja se on oikeasti ollut radikaali juttu. Jos ajatellaan
sitä ilmapiiriä, missä ihmiset, mihin yhteiskunnat rakentui siinä ajassa, niin ei ollut lainkaan sanottua, että kaikkia ihmisiä kohdeltaisiin samalla tavalla. Ja sitten naiset pääsivät myös täysjäseniksi. Perinteisen työväenliikkeen puolella ei mun käsityksen mukaan 1900-luvun alussa vielä päässeet. Naiset pääsi jäseniksi, mutta heidän tavallaan niin kuin, johtoasemiin pääsy oli hyvin vaikeaa. Eli naiset kyllä perusti Suomessakin jo tämmöisiä ompeluseuroja, naisyhdistyksiä ja kuului aktiivisesti muun muassa huvitoimikuntaan ja tämän tyyppisiin, mutta totta kai sitten naiset oli mukana myöskin Suomessa 1906, kun saatiin ensimmäisenä Euroopassa äänioikeus myöskin naisille, niin naiset oli mukana siinä toiminnassa, työläisnaiset, ja sitten se myöskin sitä kautta levistää tämä ajatus sinne Pohjois-Amerikkaan. Tämä teidän projekti, mistä on tosiaan myös ilmestynyt tällainen Levytie vapauteen, Paleface ja Laulava unioni viime vuonna, ja sitten sä olet Saija-Leena Rantanen tehnyt pidempäänkin jo tämän asian kanssa töitä. Miksi tämä on ajankohtaista juuri nyt? Miksi tämä levy, ja ilmeisesti teillä on mahdollisesti tulossa myös kirja tästä aiheesta? No siis tässähän kävi tavallaan vähän vahingossa niin, että Laulava unioni -yhtye on olemassa, koska mä aloin siis tutkia Amerikan suomalaisten siirtolaisten, tai Amerikan suomalaiset tarkoittaa oikeastaan vain Yhdysvalloissa asuneita siirtolaiset, puhutaan pohjoisamerikkalaisista suomalaissiirtolaisista, ja aloin tehdä tutkimusta ja lähdin sitten 6 viikon ajaksi arkistomatkalle Yhdysvaltoihin ja Kanadaan, ja sitten mä löysin 3 laulukirjaa, ja ne oli kaikki suomenkielisiä, ja julkaisija oli nimenomaan tämä Industrial Workers of the World. Ja sitten mä soitin Tipi Tuoviselle, joka on, Tipi tietää eniten työväenmusiikista Suomessa ehdottomasti. Tipi on tutkinut sitä 70-luvulta lähtien. Joo. Soitin Tipille ja kysyin, että mikä tämä on. Siis ne kirjat ei ollut yhdessä arkistossa, vaan ne oli eri arkistoissa. Ja mä huomasin tietenkin sitten, että on tämmöinen kiinnostava, että taas löytyi uusi, että näitä on 3. Soitin Tipille ja Tipi sanoi, että ei voi olla mahdollista, että oletko sä löytänyt nämä kirjat, että niitä ei ole ollut Suomessa. No tiedetty, että ne on olemassa, mutta niitä ei ole ollut Suomessa ainakaan tiettävästi aikaisemmin. Täydellisiä laitoksia nimenomaan. Irtopaloja on säilynyt. Joo, just näin, nimenomaan. Ja siitähän te olette kirjoittanut myöskin Ilpo Saunion kanssa jo näistäkin, silloin 70-luvun lopussa näistä kirjoista jotain, mutta silloin ei ollut kokonaisia versioita, jonka jälkeen sitten Tipi soitti Karrille ja tässä ollaan. Joo, eli siis vähän tarkemmin sanottuna niissä laulukirjoissa oli pelkät tekstit eikä lainkaan nuottia, ei siis melodia. Ja sitten me Tipin johdolla ruvettiin selvittämään, että millä melodioilla niitä on mahdollisesti laulettu. Esimerkiksi tuo ensimmäiseksi vedetty kappale Solidaarisuutta ainahan on hyvin selvästi Solidarity Forever silloin, kun me verrattiin sitä sen ajan musiikkia niihin lauluihin, joita IVV-läiset esitti. Muutamissa muissa yhteyksissä oli sitten pikkasen vaikeampi selvittää niitä alkuperäisiä melodioita. Ja siinä sitten tietysti Tipin rautainen tuntemus, työväenlaulumusiikin tuntemus ja Ossin myös, jotka ovat sitten sovittaneet näitä meidän bändille, tuntemus sen ajan musasta. Koska omalla tavallaan siinä oli myös ajatus siinä, että kaikki musiikki kelpas. Että siellä oli paljon sitä hengellistä musaa, virsiä, mutta sitten oli laulelma musaa ja suomalaiset toivat mukanaan sinne, suomalaiset siirtolaiset myös suomalaista musiikkia, jota kuullaan tänään myös. Joo, pääasia oli, että melodiat oli tuttuja. Ja tämähän oli yleinen tapa silloin 1900-luvun alussa laulukirjoissa, että niihin kirjoitettiin vain sanat ja sitten niihin saatettiin kirjoittaa sinne yläkulmaan, että millä melodialla niitä lauletaan. Mutta IVV-lauluissahan näitä kaikkia melodioita ei ole merkitty. Jossain saattoi lukea jopa kryptisesti oma melodia, mitä ikinä se nyt tarkoittaakaan. Niinpä tulee mieleen myös suomalaiset arkkiveisut tai itse asiassa maailmanlaajuiset, että tuttu melodia ja siihen jotkut ajankohtaiset sanat. Miksi suomalaiset olivat niin aktiivisesti mukana tässä IVV:ssä? Voitteko maalata jonkinlaisen kuvan tämmöisestä tyypillisestä ihmisestä, joka liittyy IVV:hen? Jos mä aloitan. Eli siis suomalaiset, lähtökohtaisesti 90% suomalaisista siirtolaisista oli työläisiä, maatyöläisiä, tehdastyöläisiä, ja hyvin hanakasti sitten heidät oli myöskin puhuttavissa
työväenyhdistyksiin. Ja sitten suomalaiset myöskin työllistyi tämmöisiin hyvin raskaisiin ammatteihin, eli suomalaiset oli metsätöissä ja sitten suomalaiset oli farmeilla ja kaivoksissa ja näin. Ja usein sitten työskentelyolosuhteet ei ollut ihan otolliset. Ja se oli ehkä se suurin syy, että minkä takia sitten lähdettiin tavallaan vaatimaan parempia työskentelyolosuhteita kerta kaikkien. Ja sitten kun siihen tuli vielä se, että varmaan täälläkin kaikki ehkä muistaa, että silloin myöskin oli tosi paljon näitä kaivosonnettomuuksia. Ja se oli yksi, mikä sitten sai myöskin naiset barrikaadeille, koska naiset oli huolissaan siitä, että miten heidän miestensä käy, kun ne joutuu työskentelemään tällaisissa olosuhteissa. Amerikan suomalaisilla oli vähän huono mainekin esimerkiksi näiden kaivosyhtiöiden työjohtajien mining passien parissa. Suomalaisia pidettiin aika sellaisia vähän rettelöitsijöinä myös tässä työläisten oikeuksien mielessä. En täysin tiedä, mikä siihen on syynä, mutta voi olla, että Suomessa vallitsi työläisväestön parissa jo jonkinlainen tietoisuus yhteiskunnasta ja hierarkioista ja työläisten oikeuksista. Mutta ennen kaikkea Amerikan suomalaisilla ne oli suorastaan pahamaineisia siitä, että ne vaati parempia olosuhteita, parempaa liksaa. Eric Peltoniemi, joka on tunnettu Amerikan suomalaisen perinteen jatkaja, säilyttäjä, niin on kertonut, että tämmöisen perimätiedon, että nämä mining passit Keskilännessä yrittivät välttää 2 suomalaisen kaivosmiehen laittamista samaan aikaan kaivoskäytävään, koska jos sinne päätyi 2 jätkää samaan aikaan duuniin, niin työvuoron päätyttyä oli heti paikallisosasto pystyssä. Että suomalaiset oli jostain syystä kovaa AY-porukkaa siihen aikaan. Seuraava kappale, Long Way, Short Way. Haluatko lausua siitä muutaman sanan? Joo, mikä ettei. Kuuleeko jengi mut myös täältä? Ei vielä. Toivon mukaan. Kohta. Oota hetki. Okei, kuuluukohan tuossa sekan biisin aikana mitään laulua? Oleellinen kysymys. Yes. No niin, tämä on vuodelta 1912. Tämä on ihan hauskaa, että tämä kappale on englannista peräisin ja tämä on syntynyt vedonlyönnin, ehkä vähän sen niin kuin illanvieton parissa järjestetyn vedonlyönnin seurauksena. Jack Judge ja Henry Williams, jotka löivät vetoa sitten, että kumpi pystyy siltä istumalta kirjoittamaan biisi. Se julkaistiin heti seuraavana päivänä. Tämä on siis, tätä englantilaiset sotilaat lauloivat ensimmäisen maailmansodan aikana It's a long way to Tipperary, mutta IVV-läiset ja Amerikan suomalaiset IVV-läiset kirjoittivat tähän erilaisia auktoriteetteja pilkkaavat sanat. Kiitos Paleface ja laulava unioni. Tänään aiheena siis radikaali laulu, kumouksellinen unelma ja IVV. Mistä näissä IVVn lauluissa, mistä kappaleissa lauletaan? No jos mä voin lyhyesti jatkaa tuosta biisistä, niin siinä tietenkin pilkattiin kaikkia auktoriteetteja tuossa ajassa. Papit saivat kuulla kunniansa. Sehän tietysti liittyy myös se kritiikki siihen, että haluttiin nimenomaan kritisoida sitä pie in the sky-tyyppistä viestiä kirkolta, eli se, että kärsitään maanpäällisessä elämässä, niin sitten tuonpuoleisessa odottaa palkinto. Nämä oli, että ei, me halutaan muuttaa meidän olosuhteet nyt ja me halutaan parempaa elämää nyt. Niin silloin papisto oli myös sopiva kohde. Sitten tuossa dissataan myös listejä, eli sosialisteja. Vaikka anarkosyndikalismi linkittyy sillä laajemmin työväenliikkeen historiaan, niin he olivat kriittisiä nimenomaan perinteisiä työväenpuolueita kohtaan, koska he ikään kuin they're in it for the, he istuvat pöydissä ja luottavat lakiin, että IVV omalla tavallaan halusi aiheuttaa disruptiota ja he halusivat, kuten Saikku tuossa sanoi, niin suora toiminta ja sabotaasi ja suurlakko olivat ne keinot. Ei haluttu niin kuin olla myötämielisiä niille olosuhteille, mitkä vallitsi yhteiskunnassa. Ja nämä auktoriteetit on aika tyypillisesti biisistä toiseen siellä. Ja kuten toi viimeinen laini taas osoitti, niin mikä on se ratkaisu kaikkeen? Suurteollisuus. Unio. Että se on vähän naivia ja ihanaa, mutta näin se vaan on, että se One Big Union ratkaisee kaikki ongelmat. Joo, ja itse asiassa tähän vielä voisin palata tuohon laulava unionin nimitykseen vielä sen verran, että tämä niin kuin Ilpo Saunio jo kirjoitti joskus, hän on varmaan ensimmäinen ehkä, joka on Suomessa tutkinut ylipäätään IVVtä, niin hän oli sitä mieltä, että on, niin kuin, IVV on
järjestö, jossa on eniten ehkä hyödynnetty musiikkia ylipäätään niin kuin tämmöisenä vallankumouksellisuuden ja yhteiskunnallisuuden välineenä, mikä on tosi kiinnostavaa. Ja se nimenomaan oli myöskin tämä tietynlainen sarkasmi, mikä niissä lauluissa oli, niin sehän oli niin kuin hyvin tärkeää, että ajateltiin, että jos liian vakavasti asioista lauletaan esimerkiksi, niin totta kai aiheesta riippuen aina, mutta jotkut sanotukset vaatii vakavampiakin melodioita, mutta se, että sarkasmin avulla saataisiin ikään kuin sitten ihmiset myöskin ymmärtämään se sanoma paremmin ja sisäistämään se paremmin. Joo, jos mä voin tuohon lyhyesti lisätä sen vielä, että nyt ollaan omalla tavallaan sellainen niin kuin amerikkalaisen folkin alkulähteillä siinä mielessä, että Woody Guthrie, Pete Seeger, Almanac Singers, ne esittikin näitä lauluja, mutta ne tunsi hyvin tarkkaan tämän perinteisen työväenlaulun historia. Ja se on aika jännää sitten, kun vertaa Woody Guthrien kappaleita, ne ovat muodoltaan ja osittain jopa niin kuin ihan yleisilmeiltä ja asulta ja melodioiltaankin selvästi tätä samaa perinnettä. Ja sitten kun katsotaan, miten Pete Seeger, vähän niin kuin Woody Guthrien oppilaana, toi nämä laulut ja niiden vaikutuksen Dylanille ja Joan Baezille, niin tämä on ikään kuin se sellainen niin kuin kulttuurinen lähtöpiste niille. Ja sitten kun ajatellaan sitä valtavaa niin kuin ketjua sitten Dylanista eteenpäin, niin kuin suorastaan Juise Leskiseen ja Bruce Springsteeniin asti, niin se on lähtöisin täältä. Kyllä, Saija-Leena Rantanen on suomentanut Solidarity-lehdestä 1914 Joe Hillin tämmöisen ihastuttavan lauseen, ja haluan lukea tämän, koska tämä on mun mielestä niin osuva. Ja mä en tiedä, miten teille siellä yleisössä, mutta mun jalka napsaa niin kuin koko ajan tällä tavalla, kun näitä kappaleita kuuntelee. Pamflettia, oli se kuinka hyvä tahansa, ei koskaan lueta kuin kerran, mutta laulu opitaan ulkoa ja sitä toistetaan kerta toisensa jälkeen. Tämä on minusta hieno tiivistys tästä IVVn lauluvoimasta. Tunnettuja IVV-läisiä, tosiaan Joe Hill, mutta myös muutamia muita suomalaisillekin tunnettuja nimiä, Hiski, Salomaa, Arthur Kylander. Haluaisitteko kertoa vähän heistä? Joo, me yksi Hiskin laulu lauletaankin tänään vielä. Nythän Hiski on varmasti semmoinen Amerikan suomalaisen kokemuksen niin kuin tärkein hahmo meille suomalaisille varmasti. Ja hän kuului Industrial Workers of the Worldiin, sävelsi heidän tarkoituksiinsa muidenkin työväenjärjestöjen toiveesta ja pyynnöstä kappaleita. Mutta selvästi niin kuin se ehkä Vapauden kaihobiisissä, niin kaikkein voimakkaimmin on se sen ajan eetos. Mä luulen, että se oli aika merkittävä IVV niin kuin Amerikan suomalaisten parissa. Eikö ollut niin, että Industrialisti-lehteä tilasi parhaimmillaan 10 000 Amerikan suomalaista? Joo, tai se meni 10 000 talouteen, eli se, että mikä se lukijamäärä sitten oli, niin sehän on sitten, niin kuin siitä voi laskea. Että niin, se vissiin tarkoittaa sitä, että suomalaiset olivat suurin etninen ryhmä, ainakin yhteen aikaan IVV:ssä. Tai ainakin hyvin aktiivinen. Joo, kyllä. No, mites nämä muut hahmot? Hiski, Saloma on mainittu, mutta esimerkiksi Matt Valentine Huhta, eli T-Bow Slim, ihan tuntematon ihminen itselle oli ennen, ja haluaisitteko hänestä muutaman sanasen? Jos mä aloitan ja jatkassa sitten. Eli T-Bone Slim on siis todella kiinnostava hahmo. Hänestä ei vielä muutama vuosi sitten, oikeastaan pari vuotta sitten tiedetty juurikaan mitään. Tiedettiin, että on tällainen T-Bone Slim-niminen henkilö, joka oli todella tunnettu kirjoittaja Amerikassa, nimenomaan Yhdysvalloissa. Pakinoitsija. Kyllä, ja lauluntekijä. Hän kirjoitti erilaisia tekstejä. Ja hän oli IVVn aktiivijäsen, hän oli kuulukuri, ja hän on siis erityisen kiinnostavaa tässä kontekstissa tekee hänestä sen, että hän on syntynyt siis suomalaisille vanhemmille. Matti Valentin Huhta oli tosiaan hänen syntymänimensä, hän on syntynyt vuonna 1882 Yhdysvalloissa perheelle, joka on lähtenyt Pohjanmaalta. Ja hänen sen takia todennäköisesti juuri, että hän erosi aika varhaisessa vaiheessa vaimostaan ja lähti kulkuriksi, ja sen jälkeen hänestä ei ole olemassa hirveästi mitään jälkiä, kunnes nyt sitten muutama vuosi sitten, 1,5 vuotta sitten about, me molemmat, Kari ensin ja minä sitten, me saatiin sähköposti tällaiselta John Westmorelandilta, yhdysvaltalaiselta laulaja, lauluntekijältä, muusikolta, joka kirjoitti, että hän on löytänyt kotoaan tämmöisen arkiston, ja hänelle selvisi, että hänen äitinsä isosetä Matti Setä oli T-Bone Slim.
Ja sieltä löytyi sitten alkuperäisiä aineistoja, alkuperäisiä käsikirjoituksia. Siinä tietenkin monta myyttiä sitten myöskin tästä T-Bone Slimistä hälveni, mutta se on todella kiinnostavaa. Nähtiin ensimmäistä kertaa myöskin valokuvassa, miltä T-Bone Slim näytti, koska hänestä ei myöskään ole muuta kuin joku sarjakuvapiirros tai joku se. Piirros, joo. Tämä on niin kuin jännittävää, että samalla tavalla kun me pystytään 2020-luvulla puhaltamaan uusi henki jo kadonneisiin biiseihin, joita ei siis oikeasti olisi olemassa ilman tätä meidän yhteistä projektia, niin me voidaan myös tällaisesta keskeisestä hahmosta, joka on aivan legendaarinen amerikkalaisen niin kuin IVVn parissa. Ja kuten sanottu, niin pari vuotta sitten me ei edes tiedetty, miltä hän näytti. Niin yhtäkkiä tämmöinen valtava aineisto löytyi, ja se on ollut siis keskiluokkaisen omakotitalon ullakolla pahvilaatikossa kaikki nämä vuodet. Ja John Westmoreland sitten otti minuun ja Saija-Leenan yhteyttä, ja tämä aineisto on nyt saatu sitten ikään kuin tutkijoiden käsiin myös. Ihan uskomaton. Joo, ja nyt T-Bone Slimistä tehdään myös dokumenttia parhaillaan. Sitten vielä lyhyesti toisesta IVVn tärkeästä henkilöstä, eli Amerikan ruotsalaisesta Joe Hillistä, joka äsken mainittiinkin, syntyi nimeltään Joel Emanuel Hägglund. Syntyi 1879 ja kuoli jo 36-vuotiaana 1915. Miksi hän on niin merkittävä hahmo IVV:ssä? No hän oli nuori, erittäin karismaattinen lauluntekijä. Useat meidän levyttämät kappaleet ovat Joe Hillin tekeviä lauluja. Ja hän on siis sellainen, niin kuin hän oli elävä legenda jo eläessään, myöskin tämmöistä hobo-kulkurielämäntapaa viettänyt tyyppi. Pitää siitä niin kuin sivuhuomautuksen sanoa, että se hoboon ura oli ihan niin kuin täysin, no en tiedä oliko se erityisen järkevä, mutta se oli siis ihan koherentti uravalinta tona aikana. Eli nuoret pätkätyöläiset, vetreet kundit, jotka teki raskasta fyysistä hommaa, eli niin, että ne matkusti pummilla tavarajunien mukana ristiin rastiin Amerikkaa hanttihommissa. Eli se oli elämäntapa. Monet merkittävät tyypit on eläneet nuoruudessaan sitä hobo-elämäntapaa. Ja Joe Hillistä tuli IVV-liikkeen marttyyri, vähän samalla tavalla kuin vaikka Fred Hampton, joka oli Musta Pantteri silloin myöhemmin 60-luvulla ja surmattiin väkivaltaisesti. Nykytiedon valossa tiedetään, että Joe Hill lavastettiin murhasta ja hänet tuomittiin siis kuolemantuomioon. Hän oli siis todennäköisesti liian punainen, liian karismaattinen tyyppi, siis jonkinlainen uhka kaikille näille toimijoille, jotka halusi pitää nämä ihmiset aisoissa. Ja hänhän sitten, hänen koko elämästään tuli ikään kuin tämmöinen suuri myytti. Ja hän muun muassa, hänen hautajaisissaan on esitetty lauluja, jotka on jääneet elämään. Joan Baez on laulanut Joe Hillistä. Hänen ehkä kiinnostavimpia juttui, mitä hänestä jäi jälkeen, oli se, että kun hän tiesi kuolemansa kuolemantuomiosta, niin hän kirjoitti sitten viimeisen Last Will of Joe Hill, jossa sanottiin hienosti, että hän toivoi, että hänen ruumiinsa tuhkataan ja hänen tuhkansa lähetetään sitten tovereille eri puolilla maailmaa. Ja hänen viimeinen toiveensa oli, että do not mourn, organize, älkää surko, järjestäytykää. Ja me esitetään otetaan sille vaikka aplodit. Sehän on hieno perintö. Ja seuraavaksi kuullaan Langenneen laulu. Haluatko, Karri, katsoa, että sun kitara on ihan ok? Joo, mä en soita tässä biisissä, mä soitan seuraavassa. Mutta ajattelin, että lyhyesti semmoinen saatesanat kappaleeseen, Haluatko mitä kertoa? Erityisesti kannattaa kuunnella, Saija-Leena Rantanen. Joo, siis tämähän on hyvin, hyvin kiinnostava laulu. Tämä on siis ilmeisesti Tipi Tuovisen tietotoimiston mukaan. Tämä on ilmeisesti siis ainoa koskaan julkaistu suomenkielinen laulu, jossa puolustetaan prostituoituja. Ja tämähän nyt sitten on myöskin siis kertoo tästä IVVn tällaisesta hyvin yhdenvertaisesta ajattelusta, eli myöskin Karri on tätä tarkastellut, että on siis näin, että prostituoiduilla kiitos, oli olemassa jopa omat paikallisosastonsa. Joo, näin on väitetty ja se totta kai on tässä ajassa tosi mielenkiintoista, että jos me vasta nyt varovaisesti harvalukuiset poliitikot uskaltaa tehdä avauksia ikään kuin seksityöläisten oikeuksista. Nämä ihmiset teki sen 1900-luvun alussa.
mutta tietysti omalla tavallaan se prostituoiduilla on ollut läpi historian merkittävä paikka yhteiskunnissa. Ja tässä laulussa kannattaa kuunnella sitä tapaa, jolla ennen kaikkea hengenmiehiä, papistoa vähän irvaillaan siinä, että kun päivällä seurakunnalle paheksutaan tätä tällaista ammattia ja ihmisiä, jotka myyvät omaa kehoa, mutta sitten illan tullen pimeän saavuttua, niin ehkä jopa osa näistä kriitikoista sinne hipsii sinne punaisten lyhtyjen alueelle. Tämä on ihan huikeeta, että tämmöinen teksti on löytynyt ja että me ollaan löydetty se melodia, jolla sitä lauletaan. Mä toivoisin, Amanda, että sä vaikka esittäisit tämän joskus, tai että joku hieno suomalainen laulajatar tämän esittäisi. Nyt tietysti teidän pitää kaikkien käyttää mielikuvitusta, kun mä miesäänellä laulan nyt teille Langennen laulun. Kiitos Karri Miettinen. Tosiaan tänään radikaalia laulua. Tässä on tutkija Saija-Leena Rantanen ja minä olen musiikkitoimittaja Amanda Kauranne. Kaikille niille, jotka vasta äsken hipsivät tänne paikalle. IVVn lauluissa ja työssä tämä radikaali tasa-arvo, miten se näkyi käytännössä näissä lauluissa ja muutenkin tässä liikkeessä? No sillä tavalla esimerkiksi, että naiset myöskin kirjoitti lauluja. Mun mielestä esimerkiksi tämä Langennen laulu on äärimmäisen hieno esimerkki siinä mielessä, että vaikka me ei tiedetä, että kuka sen on kirjoittanut, niin se on hyvin henkilökohtainen teksti mun mielestä, että se voi hyvin olla mahdollista, että kirjoittaja itse on mahdollisesti ollut seksityöläinen tai ainakin katsonut sitä tosi läheltä. Ja ylipäätään niin kuin, muun muassa naisten lauluissa tai naisille kohdistetuissa lauluissa, niin se oli nimenomaan se agenda oli se, että kaikki naiset mukaan ja naisia tarvitaan enemmän. Yksi ehkä koskettavimmista, mun mielestä henkilökohtaisesti koskettavimmista lauluista on Joe Hillin Rebel Girl, joka oli näissä kaikissa 3 suomenkielisessä laulukirjassa myöskin käännettynä. Kumousnainen ja tyttökapinan 2 eri nimellä. Ja se on muun muassa semmoinen, hän on kirjoittanut sen hyvälle ystävälleen Elizabeth Gurley Flynnille, joka oli ensimmäisiä suffragetteja, tosi aktiivinen. Ja hän oli myöskin sitten IVVn johdossa ja oli myöskin suomalaisnaisille sitten esikuvana. Eli nämä tavallaan niin kuin mun näkökulmasta tämä yhdenvertaisuus esille myöskin siinä, että laulettiin kaikesta mahdollisesta, mikään ei tavallaan ollut poissuljettua. Ja se ei välttämättä ollut aina myöskään sitä kumousta tai sabotaasia, vaan nimenomaan laulettiin oikeasta elämästä. Et se oli tavallaan niin kuin hyvin tämmöisiä konkreettisia tekstejä. Niin täytyy jotenkin muistaa se aika, että nyt on 100 vuotta siitä, kun Yhdysvalloissa naiset saivat äänioikeuden, Suomessa toki jo vähän aikaisemmin 1906. Miten sitten ihonväri ja muutenkin tällaiset vähemmistöjen oikeudet, ne on myös olleet siellä, jos ajatellaan 1865 kumottiin orjuus Yhdysvalloissa ja sitten 1905 perustettiin tällainen IVV. Sehän tuntuu tosi radikaalilta. Niin, siinähän tapahtui siis tämmöistä muuttoliikettä vielä silloin 1860-luvun lopulla, milloin etelästä tuli tosi paljon mustia, muutti pohjoisempaan ikään kuin tämän vanhan Mason-Dixon lainin yläpuolelle. Ja silloin niin kuin se kaupunkien väestökin muuttui tosi voimakkaasti, ja sehän oikeastaan on ollut sitten aika ruraalia vielä se 1800-luvun puolella, että sitten kaupungistuminenhan tapahtuu tässä koko ajan samanaikaisesti, että silloin oli merkittävät mullistukset yhteiskunnassa käynnissä, paljon nuorta työväestöä muutti kaupunkeihin maaseudulta, rakennemuutoksiksi kai sitä voisi kutsua niin kuin paremman duunin perässä. Ja silloin myös nämä ikään kuin rodut sekoittu uudella tavalla kuin mitä perinteisesti ne oli esimerkiksi etelävaltioissa ollut. Mitä annettavaa tällä liikkeellä teidän mielestä olisi tälle ajalle? No itse asiassa IVV toimii edelleen. Että se on jäänyt vähän sellaiseksi, muun muassa legendaarinen Noam Chomsky on edelleen vuosittaista maksua, IVV-jäsenmaksua maksava tyyppi. Tom Morello, Rage Against the Machine-yhtyeen kitaristi, kuuluu myös IVV, joka on ehkä vähän tämmöinen symbolinen teko, mutta kyllä IVV järjestäytyy siellä edelleen joka puolella maailmaa, missä muut työväenjärjestöt eivät ole aktiivisia ja muuta. Että kannattaa tsekkaa, kyllä se IVV on siellä edelleen niin kuin
ei valtavan merkittävänä toimijana, mutta edelleen hengissä, alive and kicking. Joo, ja sitten heillä on sellainen sääntö, niillä on siis Ivevelan iso arkisto Chicagossa, mihin meidän pitäisi mennä. Ja arkistoon ei pääse, ellei liity jäseneksi. Ei hätää sai, kun mä hoidan sulle pienen punaisen kortin. Toinen kysymys, että pääseekö sä takas Eurooppaan sen jälkeen, kun sä oot no ei. Mutta joo, tää on jännittävää. Mutta miten semmoisella jotenkin aatteellisella tasolla, tässä on tosi semmoinen niin kuin kaunis utopia jotenkin, käsitellään oikeudenvertaisuutta ja... No jos ajatellaan sitä, että 1900-luvun alussa työväestö näki omalla tavallaan, silloin oli jo sellainen niin kuin jakautunut työväenliikkeen kenttä, että oli omalla tavallaan sellaisia niin kuin sosialisteja, kommunisteja ja sitten oli anarkisteja, jotka ovat niin kuin omalla tavallaan perustuvat niihin venäläisiin ajattelijoihin ja sen niin kuin 1800-1900-luvun hyvin niin kuin sosialismikriittiseen ajatteluun. Tämä on tosi kiinnostavaa, että se anarkismin historia on niin pitkä myös. Ja se kritiikki omalla tavallaan, joka tämä on siis aikana ennen kuin Neuvostoliitto perustettiin, niin heillä oli hyvin voimakas kritiikki tiettyjä asioita kohtaan siellä niin kuin perinteisen työväenliikkeen puolella. Eli omalla tavallaan voisi ajatella, että se on pysynyt lujana ja järkähtämättömänä ja periaatteellisena se anarkistinen ja ennen kaikkea anarkosyndikalistinen ajattelu, joka perustuu tähän työn jakamiseen, työn organisointiin. Niin se on itse asiassa aika mielenkiintoista, että monet äänenpainot, jotka näillä ihmisillä olivat läpi 1900-luvun alun, 1910-20-luvun Neuvostoliiton perustamisen, sotien läpi, kylmän sodan läpi, Neuvostoliiton romahtamiseen asti ja myöskin siinä maassa, jossa on tällä hetkellä käynnissä niin voimakkaat suorastaan sisällissotaan viittaavat tapahtumat. Niitä on tosi mielenkiintoista, mikä sen niin kuin amerikkalaisen anarkismin tai anarkosyndikalismin niin kuin todellisuus tai kova ydin on kaikkien näiden vuosien läpi ollut. Ja kyllä mä niin kuin kuuntelen mielelläni, mitä vaikka eurooppalainen Black Bloc tai suomalaiset anarkistit oikeasti sanovat. Että meillä on tosi paljon, ihmisillä on edelleen mielikuvia niistä italialaisista pyöreitä pommeja vierittävistä anarkisteista, kun itse asiassa meidän olisi viisasta kuulla, mitä tämän päivän anarkisteilla on todellisuudessa sanottavaa. Niin kyllä siellä on se tasa-arvon viesti, kapitalismikriittinen viesti, ja ennen kaikkea semmoinen unelma niin kuin hierarkiattomasta maailmasta, mikä on aika kaunis unelma. Seuraavaksi kuulemme 2 kappaletta, Karvajalka ja Pontevat mahat. Mietin näihinkin muutamia saatesanoja. Jotenkin tuntuu, että tässä on hirveän vahvasti läsnä semmoinen kristillinen kuvasto, eli se on ollut vielä kauhean tuttua. Ja sen kristillisen kuvaston jotenkin kritiikki. Miten sä, Saija-Leena Rantanen, kuuntelisit näitä kappaleita? Saanko sanoa? Saat, ole hyvä. Kuten me käytiin läpi tuossa aikaisemmin, niin kaikki nämä yhteiskunnan niin kuin auktoriteetit olivat IVV-läisten kritiikin kohteita. Papit, vasemmistointellektuellit ja muut vallankahvassa olevat ihmiset, mutta kaikkein hirvittävin peto ja suorastaan kelvottomin luomus, mikä maa päällään kantaa, oli lakkorikkuri. Eli kaikissa näissä IVV-lauluissa morkattiin kaikkein eniten lakkorikkuria, eli se oli niin kuin alhaimmista alhaisin. Ja seuraava kappale, kohta kuultava kappale, Karvajalka, kertoo lakkorikkureista. Ja siitä itse asiassa, kuinka saatana loi lakkorikkurin yhdistelemällä erilaisia muiden niin kuin käärmeiden ja matelioiden ja apinoiden osia, niin siitä sitten syntyi tämä Karvajalka. Mutta ennen kuin me päästään tähän kappaleeseen, niin luen teille Jack London-nimisen kirjailijan, tunnetun kirjailijan kirjoittaman runon. Rikkurin synty. Joo. Mutta sun pitää puhua, kun mulla on tää. Ei hätää. Ei hätää, kyllä se puhuu. Ai niin, tosiaan mä en muista. Valtaosa, joo, meitsi puhuu viime loppuun asti. Saako pyytää uploadit Ossi Peura, Terve. Tippi Tuovinen? Moro.
Kuten sanottu, niin valtaosa näistä IVV-lauluista on niitä tuplajuulaisten eli suomenkielisten IVV-läisten itse kääntämiä tai sellaisia amerikkalaisia lauluja, joihin amerikan suomalaiset kirjoittivat suomenkielisiä tekstejä. Suomalaiset siirtolaiset toivat mukanaan kyllä myös omaa musiikkiaan. Ja seuraava on erityisen kiinnostava biisi, koska se, onko kukaan Pohjois-Suomesta muuten paikalla olijoista? Kyllä. Saatat tunnistaa tämän kappaleen nimittäin Pohjois-Pohjanmaan maakuntalauluna 10 virran maa, johon jo 1908 on kirjoitettu tällainen, sanoisinko, rajuhko teksti. Biisin nimi on, nyt siis lauletaan oksentavista, ylensyövistä porvareista ja kappaleen nimi on Pontevat mahat. Se on raju setti. Suomalainen perinne on säilyttänyt myöskin suomalaisia lauluja, niin ihan tällaisia kansanlauluja kuin sitten juuri näitä työväen aatteen lauluja. Miksi näin? Mitä olet mieltä, Saija-Leena Rantanen? Ai miksi niitä on Säilynyt juuri siellä Pohjois-Amerikassa, eikä täällä Suomessa? Joo. Se oli yhteys kotimaahan, eikö niin? Kyllä, ja sitten joo, toki. No tässähän on, kiinnostavaa on se, että suomalaiset vei lauluja paljon mukanaan luonnollisesti. Täällä oli silloin siirtolaisuuden kulta-aikaan, niin Suomessa oli perustettu oli järjestötoiminta, oli huipussaan, oli raittiusseura ja työväenyhdistyksiä, nuorisoseuroja, kaikilla oli omat laulunsa ja nehän vei sitten niitä sinne mukanaan. Mutta yksi semmoinen tosi kiinnostava aihe mun mielestä, mikä on säilynyt siellä Pohjois-Amerikassa nimenomaan erityisen hyvin, on nämä Suomen sisällissodasta kertovat laulut. Ja niitä on muun muassa näissä IVV-laulukirjoissa aika monta kappaletta myös. Ja sama juttu Yhdysvalloissa myöskin levytettiin näitä lauluja. Ja tämä on kiinnostavaa siinä mielessä, että me tiedettäisiin aika paljon vähemmän näistä kappaleista ilman näitä levytyksiä ja ilman näitä sanotuksia, koska Suomessa sisällissodan jälkeen erityisesti niin näiden laulujen laulaminen ja esittäminen, saatika julkaiseminen oli todella hankalaa ja jopa kielletty. Kielletty, tuli huutia kyllä ihan huono. Joo, ja sitten näiden levytysten ja laulukirjojen kautta, siis ei pelkästään IVV-laulukirjoja, vaan ylipäätään työväenyhdistysten laulukirjoista näitä kappaleita sieltä Yhdysvalloista löytyy. Joo. Eli sitä kuvaa jotenkin sitä yhteyttä siihen sisällissotaan, että ensimmäinen teos, joka kertoi niin kuin ikään kuin punakaartien näkökulmasta niiden taistelujen tapahtumista, julkaistiin Wisconsinissa 1928, eli Suomen luokkasota-niminen kirja. Ja mikä kuvaa Suomessa vallinnutta ilmapiiriä oli se, että sitä kirjaa, joka painettiin Amerikassa, lähetettiin 1000 kappaletta Suomeen. Ne löydettiin ja takavarikoitiin ja kaikki ihmiset, jotka oli sotkeutunut sen kirjan maahantuontiin, tuomittiin siis vankilaan. Eli se on aika raju, että myös, ja ennen kaikkea ne laulut oli todella iso tabu pitkään sodan jälkeen. Silloin Amerikan suomalaiset saattoivat niitä laulaa. Sitten on tietysti, olisi kiinnostavaa kuulla Saikku sun näkemys siitä, että se integraatioasia myös, että oliko näin, että osa Amerikan suomalaisista ei ehkä osannut englantia lähtökohtaisesti niin hyvin, ja kuten siirtolaisryhmillä on tapana niin kuin magnetisoitua ja niin kuin toimia yhdessä, niin senkin takia oli luontevaa kirjoittaa suomenkielisiä sanoja niihin englanninkielisiin lauluihin. Juuri näin, koska sen takia, että kirjoitettiin suomenkielisiä lauluja, niin saatiin erityisesti näissä käännöskappaleissa, niin saatiin sitten se laulun sanoma paremmin myöskin läpi näille suomalaisille jäsenille. Ja ylipäätään IVV on siinä mielessä kiinnostavaa, että sille ei ollut samanlaista vastinetta Suomessa kuin esimerkiksi sosialisteille tai kommunisteille tai vastaavasti raittiusseurat ja nuorisoseurat sitten sieltä ehkä vähän keskemmältä poliittisesti, mutta kuitenkin. Eli tämä oli siinäkin mielessä, että tarvittiin suomenkielistä materiaalia, jotta saatiin ylläpidettyä tätä joukkovoimaa. Mutta nyt tilanne on vähän semmoinen, että tämä on ollut semmoista kadonnutta perinnettä etsimistä. Esa, löysit nämä laulukirjat 3 kappaletta silloin sun tutkimusmatkalla sinne Yhdysvaltoihin. Mikä tämä kollektiivinen muistinmenetys tämän IVVn kannalta on?
ollut Amerikan suomalaisyhteisöissä? No, tämä oikeastaan liittyy, tämä on vähän laajempi kysymys kuin IVV, eli lähtökohtaisesti siis mä tutkin Amerikan suomalaista musiikkikulttuuria laajemmin myöskin, eli ihan sitä kokonaisuutta genrestä tai kohderyhmästä riippumatta. Ja nyt mä oon sitten laajentanut myöskin tuonne Neuvosto-Karjalaan, joka on myöskin sitten tosi kiinnostava kohde, eli sinne lähti noin 6000 Amerikan nimenomaan suomalaissiirtolaista Pohjois-Amerikasta, mutta mä unohdin sen kysymyksen, mä rupesin rönsyilemään. Mikä tämä kollektiivinen muistimenetys on? Kollektiivinen muistimenetys tapahtui just äsken. Se tapahtui myös täällä. Joo, siis tämä liittyy siihen, että sitten erityisesti Venäjän vallankumouksen jälkeen 1917 niin alkoi ylipäätään kaikilla pikkasenkin vasemmalle kallellaan olevilla, niin alkoi olla aika tukalat paikat, ja silloinhan alkoi sitten myöskin nämä kommunistivainot ja nämä muut. Ja se oli sitten se syy, minkä takia oikeastaan melkein tähän päivään mennessä, tai ei itse asiassa tähän päivään mennessä, meillä on semmoinen siirtolaisuusverkosto, jossa me ollaan keskusteltu tästä paljon, että tästä asiasta ei edelleenkään puhuta. Ja tästä on olemassa tämmöinen niin kuin tieteellinen termi kuin kollektiivinen muistinmenetys, josta myöskin Amerikan suomalaisista on kirjoitettu erityisesti työväenliikkeestä tästä näkökulmasta. Eli ihmiset eivät halua puhua sitä historiaa, mitä se on oikeasti, koska he ei halua sitten välttämättä kohdata niitä seurauksia. Ja nyt sitten tämänkaltainen toiminta ja myöskin se, mikä on tässä tosi hienoa, on se, että myöskin siellä Pohjois-Amerikassa ollaan nyt tietoisia laulavasta unionista ja ollaan myöskin tosi kiinnostuneista niistä kappaleista, ja erityisesti, koska nyt nämä melodiat on nuotinnettu ja näin, niin tämä on nyt semmoista niin kuin pientä ruohonjuuritason työtä, että tuodaan sitä menneisyyttä esille sellaisena kuin se oli. Ja tämähän on sitten myöskin se, miten me saadaan sitten myöskin, että puhumalla historiasta niin kuin se on ollut, niin me myöskin tavallaan tehdään siitä historiasta vapaata kaikista tämmöisistä ennakkoluuloista tai muusta. Tai häpeästä. Sehän liittyy myös siihen. Juuri näin. Joo, että ne Joe Hillin, Ruotsissahan se on sillä tavalla pidemmällä ollut aina, koska se Joe Hill on ollut niin merkittävä kulttuurinen hahmo, että Joe Hillin levyjä on levytetty säännöllisesti erilaisilla kokoonpanoilla. Love Records, tai oikeastaan se eteenpäin levymerkki, julkaisi 70-luvun alussa myös Turun ylioppilasteatterin suomenkielisiä versioita Joe Hillin lauluista, ja se Joe Hillin osa ikään kuin tätä IVVtä on, jos ei nyt ihan läpikotaisin koluttu, niin aika tuttua jo, ja hyvin niin kuin Ruotsissaan on niin kuin Joe Hill-festivaali ja niitä lauletaan eri paikoissa. Ja museo. Joo, kyllä. Ja osa näistä lauluista on sitten Joe Hillin biiseistä ja IVV-biiseistä on myös niin kuin levinnyt sinne laajemmin. Esimerkiksi Englannissa ihan perinteisen AY-liikkeen tilaisuuksissa lauletaan Solidarity Forever-kappaletta, joka on lähtöisin sieltä IVVn niin kuin marginaalisesta jutusta, mutta se on levinnyt niin kuin laajemmaksi tämmöiseksi lauluksi sitten. Sehän on tietysti se Pikkumatin autosta on kumipuhjennut, jota me ollaan laulettu taas lapsena. Se ihan eka biisi, mitä me tänään vedettiin tuossa. Mutta että se on selvästi läsnä kyllä, mutta että kiitos Saija-Leena ja Tipi ja tyyppien, jotka on niin kuin tässä vuosien varrella tarkastellut sitä tarkemmin. Et mun mielestä tämä on jotenkin niin kuin maaginen ja suorastaan niin kuin taianomainen juttu, että tommoinen John Westmoreland voi yhtäkkiä laittaa mailia ja tämmöinen T-Bone Slimin elämästä niin kuin voidaan saada uutta tietoa tai että me voidaan tehdä tällainen hanke ylipäätään. Se tarkoittaa, että siellä on sitä kaistaa ja tehtävää ja tongittavaa on aika paljon vielä jäljellä. Ja John Westmorelandin hän piti olla täällä, mutta koronan takia hän ei pääse valitettavasti Yhdysvalloista paikan päälle, mutta ehkä jossain vaiheessa kuullaan Johnia täällä myös. Toivon mukaan. Nyt ollaan puhuttu paljon tästä historiasta, mutta haluan tuoda keskustelun myös vähän tähän nykypäivään. Mitä on nykyajan radikaali laulu ja tarvitaanko sitä? No musta se kaikki laulu voi olla niin kuin radikaalia, riippuen siitä esittäjän positiosta ennen kaikkea. Että kyllä mä niin kuin pitäisin Suomen radikaaleimpia räppäreina vaikka Jebojahia tai Adikia, jotka tulee niin kuin feministisestä näkökulmasta tähän musiikkiin, joka on tosi testosteronipitosta ja semmoinen niin kuin, täällä vallitsee jopa osittain sellainen ilmapiiri, että tytöt ei osaa räppää niin kuin ollenkaan. Niin silloin se on niin kuin tosi radikaali ja poliittista olla räppäävä nainen Suomessa esimerkiksi tai maailmassa ylipäätään. Sitten tietenkin niin kuin koko toi niin kuin LGBT niin kuin skenen toimijat
musiikissa ylipäätään ja ennen kaikkea räpissä, joka on hyvin jyrkästi tämmöinen maskuliininen, suorastaan toksinen niin kuin, järjestys, niin siellä sitten tämmöiset tyypit kuin Mickey Blanco tai Leaf tai monet muut tyypit, jotka tulee omalla tavallaan semmoisesta seksuaalivähemmistön näkökulmasta siihen, niin on kiinnostavia ääniä. Että tää on niinku just se, että ketkä on ne äänet ylipäätään kulttuurissa ja musiikissa tai viihteessä, jotka uskaltaa ikään kuin haastaa semmoisia niin kuin sitä vallitsevaa niin kuin järjestelmää tai patriarkaattia tai niitä arvoja, joita meidän niin kuin ympärillä vallitsee. Ja tämä linkittyy niin kuin siihen, että onko niin kuin musabisneksen niin kuin portinvartioilla munaa nostaa sellaisia ihmisiä, sellaisia erikoisia ääniä. Että kyllä Suomessa, niin kuin, mä väittäisin, että kaikki suomalaiset artistit, joiden juuret on kahdessa kulttuurissa, on omalla tavallaan poliittisia toimijoita, vaikka ne ei tekiskään kantaa ottavaa musaa. Kun me katsotaan, miltä Suomi näyttää ja mikä on poliitikkojen retoriikka tässä ajassa ja mikä on niin kuin äärioikeiston retoriikka tässä ajassa, niin kyllähän se niin kuin on tosi jotenkin hidas prosessi, jolla me ikään kuin saadaan näkyviin näitä ihmisiä, jotka on kiinnostavia suomalaisia sen takia, että niillä on erilainen positio kuin meillä niin kuin ikään kuin valta-asemassa oleville valkoisille räppäreille, jotka tätä dominoi tätä kenttää täällä. Ne on niin kuin räpin kannalta ajateltuna, mutta sitä voi ajatella laajemmin musiikissa. Missä ovat erilaiset artistit ylipäätään niin kuin viihteen kentällä? Et minkä takia niin kuin lauantai-illan isot TV-ohjelmat eivät nosta esiin sellaisia tyyppejä, jotka kertoo erilaisesta suomalaisuuden kokemuksesta tai erilaisesta monimuotoisemmasta ihmiskuvasta kuin mitä niin kuin ne vallassa olevat artistit kertoo. Joo, mun mielestä se on hyvä pointti, mitä sanoit tuossa aluksi, että ensin pitäisi määritellä, että mitä on radikaali. Ja ylipäätään, niin kun, että mehän ei voida menneisyyden yhteiskuntaa tuoda tähän päivään. Mutta se, että jos mietitään just tämä, mitä sanoit, on hyvä esimerkki. Ja sitten vielä se, että ympäri maailmaahan jatkuvasti ihmisiä pidätetään heidän taiteensa takia esimerkiksi. Ja sitten mun mielestä tässä yksi hieno esimerkki, mikä tuli nyt ihan pari viikkoa sitten mun tietoon, on tämä Leena Julinilla, joka on itse asiassa valmistunut Sibelius Akatemiasta kirkkomusiikin osastolta, niin hänellä on todella upea projekti, missä hän siis on säveltänyt virsiksi kirkon saamaa vihapuhetta, erityisesti näihin seksuaalivähemmistöihin liittyen. Se on todella hienoa, se on todella radikaalia. Itse asiassa nyt Pridein yhteydessä julkaistaan myöskin video tästä projektista. Että se on mun mielestä niin kuin hyvä esimerkki siitä. Liittyy myös hyvin pitkälti tähän, mitä just sanoit äsken. Itse tuun tuolta kansanmusiikin puolelta ja olen tehnyt itse tämmöisen radikaalin feministisen konserttisarjan Verta, pornoa ja propagandaa jumalauta, joka käsitteli just nimenomaan historiaa ja historiallista kansanlaulua. Mutta toisaalta itse ajattelen, että myös radikaalia laulua on noin 23-minuuttinen runolaulu, joka on julkaistu vaikka Taito Hofreenin ja Ilona Korhosen levyllä. Eli jotenkin se, mitä se radikaali tässä ajassa on, niin se voi olla myös sitä, että käytänpä aikaani 23 minuuttia siihen, että kuulen, miten se sampo rakennettiin aikoinaan. Eli se radikaali voi olla monenlaista. Nyt vielä musiikkia. Kiitos tässä vaiheessa jo etukäteen Karri Miettinen ja Saija-Leena Rantanen tästä. Ja nyt vielä Laulavan unionin kappale. Saanko pyytää taidepisteille valtavat aplodit? Tämä on niin kuin paras tapa käyttää tätä tilaa ja kutsua ihmiset tänne. Lisää näitä. Hyvä jengi. Kiitos. Kiitos. All right, eka biisi on Joe Hillin biisi, ja tämä on itse asiassa O.J. Pellikan kirjoittama teksti sille mainitsemalleni Joe Hillin lauluja 70-luvun alussa Turun ylioppilasteatterin lauluryhmän julkaisemalle levylle. Noudattelee hyvin tarkasti ja symmetrisesti sitä alkuperäistä Joe Hill-biisiä. Tämä on yksi kauneimmista IVV-lauluista. Tämä melodia on myös Kentakin yliopiston tunnuslaulu.